Tällaisena aikana, kun huoli ja epävarmuus tulevaisuudesta lisääntyy, tarvitaan päätöksentekoon toivoa, inhimillisyyttä ja osaamista. Haluan, että jokainen saa Helsingissä mielenterveysongelmiin ajoissa hoitoa ja että teemme helsinkiläisten mielenterveyttä tukevaa politiikkaa. Tahdon, että panostamme lapsien ja nuorien hyvinvointiin, päiväkotien ja koulujen toimivuuteen sekä perheiden tukemiseen. Tavoitteenani on vahvistaa perusterveydenhuollon asemaa julkisen terveydenhuollon kivijalkana. Terveyskeskuskäynnille tulee päästä 2 viikossa. Varmistetaan myös sosiaalipalveluiden toimivuus. Ei jätetä ketään yksin. Olen Eeva-Maria Asukas, ammateiltani sairaanhoitaja ja fysioterapeutti. Olen sairaanhoitajana kerryttänyt kokemusta Helsingissä psykiatrian avohoidosta, psykiatrisesta osastohoidosta, katkaisuhoidosta ja opiskelijaterveydenhuollosta. Olen ehdolla, koska haluan luoda toivoa, tehdä inhimillistä politiikkaa, auttaa ihmisiä ja hyödyntää osaamistani terveydenhuollon ammattilaisena. Olen ehdolla, koska jokainen ansaitsee hyvän elämän täällä, kotona, Helsingissä.